vähän ristiriitaiset tunteet, kun Kimmo joutuu tällä tavalla tästä luopuun ja terveydellisistä syistä. Toisaalta sitten on hyvin motivoitunut tähän uuteen haasteeseen ja uskon, että auttaa myös sitten Kimmoa keskittyä siihen olennaiseen, eli saada mies kuntoon ja palaan kehiin selvittäen asia. Ja päätös ei ollut helppo, puheenjohtaja otti yhteyttä ja kuten tavallista, niin aika pienet on deadlineit ja päätöksentekoajat, mutta päästiin hyvässä yhteisymmärryksessä tähän lopputulokseen. Ja tästä eteenpäin, niin tämä ei ole yhden miehen show. Meillä kohta kerrotaan tästä porukasta, on ylpeä, millainen porukka tänne on saatu jo tällä hetkellä kasaan ja vielä muutamia on tulossa. Tämä on tiimityö, kokenutta väkeä, osaavaa väkeä ja me laitetaan hommiin välittömästi. Tässä ei tarvitse hirveän kauaa alkaa miettiä. Mulla hetken aikaa itsellä kestää, mutta täytyy nyt omia liiketoimia ja alaspäin, mutta tällä viikolla niin on aika pitkälle ja pystynyt neuvottelemaan ja ollaan hyvässä vauhdissa sieltä ja pystyy energian ja verkostoa tuomaan tämän kisojen hyväksi. Tässä on se asia, että mehän tehdään tästä tavoitteita, mitä meidän Suomen liitto ja Kansainvälinen liitto näille kahdelle kisalle ja uudelle konseptille on asettanut, niin mehän ollaan niitä toteuttamassa tässä ja pyritään ja parhaalla mahdollisella tavalla lisäarvoa tuottaja tekee. Eli mitään isompia julistuksia ei tässä vaiheessa ole, mutta nämä on ajatukset päällimmäisenä tällä hetkellä.